No niin, se on VP-kangas tässä, morjens. Nyt mä näytän sulle tavan, miten sä voit terävöittää kuvan niin, että kohinan määrä ei siinä pääse niinku kasvamaan tai se ei pääse boostautumaan. Eli jos te käytätte perinteistä Unsharp Mask tapaa terävöittää kuvan, niin se, jos kuvassa on paljon kohinaa, niin se kohina ikään kuin boostautuu ja se rupeaa näyttää rumalta siinä kuvassa. Mutta tämä tapa ei tee sitä, minkä mä nyt sulle esitän. Ja tämä on hyvin yksinkertainen tapa, menee muutama klikkaus ja niin kuvan saa hienosti terävöitettyä sillä. Aloitetaan hommiin, eli mennään ensimmäisenä tänne layer-valikkoon, tehdään uusi layer, new layer täältä ja annetaan sille vaikka nyt sitten terävöitys nimeksi. Näin. Ja nyt sitten riippumatta kuinka monta layeria teillä olisi täällä alla auki, on niitä 1 tai 10, niin me yhdistetään ne menemällä tänne oikeaan reunaan ja täällä näkyy tämmönen nuoli alaspäin tai tommonen kolmi, joka on alaspäin. Klikataan siitä ja mennään tänne Merge Visible ja klikataan Alt-nappia ja hiirellä klikataan tohon. Nyt se yhdistää tähän yhteen terävöityslayeriin ne kaikki tämän alapuolella olevat layerit. Ja seuraava kohta sitten, mikä tässä on, niin mennään tuonne Filter-valikkoon ja mennään Other ja sieltä High Pass. Ja nyt te huomaatte, kun mä vedän tän tänne nollaan, niin nyt ei näy vielä mitään, mutta pikkuhiljaa kun mä nostatan tätä ylöspäin, niin huomaatte, miten tuon kuvan niin kuin ääriviivat alkaa pikkuhiljaa tulla tässä näkyviin. Ja mitä enemmän mennään, niin sitä enemmän ne näkyy. Ja sitten täällä jos pistetään hyvinkin pitkälle, niin tää rupeaa näyttää vähän hassulta tää kuva. Mutta pysytään tuossa maksimissaan 10, niin näyttää noi ääriviivat sitten on harmaalla pohjalla. Ja mä oon huomannut silleen, että noin 7-9 tai maks 10 on hyvä radiuksen määrä tuommoiselle 3500-4000 pikseliä pisimmältä sivulta olevalle kuvalle. Niin se tuottaa ihan hyvän tuloksen. Ja laitetaan siihen nyt 8.7, nyt siinä on tällä hetkellä. Ja klikataan OK. Ja nyt meillä on tämmönen High Pass filtteriä käytetty layeri tässä tälle kuvalle. Mennään tänne sekoitusvalikkoon, missä nyt lukee Normal. Klikataan siitä ja laitetaan sekoitustilaksi Soft Light. Ja nyt mä zoomaan 100% tämän kuvan, niin te näette tämän eron. Eli nyt tää terävöityslayeri on päällä, ja nyt kun mä klikkaan sen pois, niin huomaatte, että siitä katoaa vähän terävyyttä ja ääriviivoja. Klikataan se takaisin päälle, huomaatte, että sinne tulee taas. Mä voin tehdä sen muutaman kerran, niin huomaatte sen eron tossa. Ja nyt tietysti tätä on aika paljon tässä, että se rupeaa näyttää jo vähän niin kuin epäluonnolliselta, niin mennään tänne sekoitusvalikkoon ja vedetään tätä vähän pienemmälle ja ruvetaan etsiä semmoinen sopiva määrä, mikä tähän voisi olla. Laitetaan vaikka nyt, no siinä on nyt 17 ja me voidaan vaikka kokeilla, klikata se pois päältä se layeri ja takaisin päälle. Ehkä hivenen enemmän laitetaan sinne nyt vaikka 25% ja se rupeaa näyttää jo aika hyvältä sit kun klikkailee muutaman kerran. Tämä näyttää aika makealta sitten eikä ole mitenkään semmoinen ylenpalttisen silmiin pistävä, mutta näyttää terävältä ja hyvältä se kuva. Ja näin yksinkertainen tapa on tehdä tämmöinen niinku terävöityssysteemi tuolla High Pass filterillä, joka boostaa noita ääriviivoja ja sitä kautta saadaan se terävyys siihen kuvaan. Ilman, että se mahdollisesti kuvassa oleva kohina, niin se korostuisi. Että tämä ei niinku korosta siitä kuvassa olevaa kohinaa juurikaan. Joo, VP-kangas kiittää ja kuittaa ja toivotan sulle mukavaa päivän jatkoa. Se on moro.